Joo, eli nyt rakennellaan mutta spintupe perhoja. Siinä on niinku tuo runko-osa. Sitten tullut se putki. Oliko se nyt runkoputki tähän sisään tullut? Se tuommoinen pieä. Ja kaksi tuommoista pienempää putkea. Sitten tietenkin pikaliimo, sakset ja lanka. Ja nämä tullut kaikki näitä, kaikkea näitä, nämä tarvikkeet tullut sitten siinä aloituspakkaksa mukana. Ja kaikkea karvoja pystyy sitten tilailemaan ja noin erikseen vielä. Aloituspakkassa tullut kyllä niitä vehkeitä, millä pitäisi alakku. Ja ihan tämä penkki ja tämä sidonta penkki. Eli tämä laitetaan tämä putki ensin tähän rungosta läpi. Sitten kun tämä putki on työnnetty tästä rungosta läpi, niin sitten sytkerin vielä poltetaan sinisellä liekillä putken pietä. Niin se laajennin on tuolla. Ja sitten työnnetään tämä pienempi putki tästä sisään. Ja sitten tämä työnnetään tähän penkkiin kiinni. Noin. Ja tieltä lähdetään tästä putken perään tuosta ihan juuresta sitten. Siihen vähän on naru on nyt sitä ollut valmis jo. Ja tänne perään minä pistän nyt tämmöisen setin, että tinseleitäkös nämä nyt oli nimeltä. Niin tuosta laitan kaksin kerran niinku laitan ne noin. Ja siihen sitten pyöritellään langalla. Tuohon minä laitan vähän nyt sipeinen pikaliimmo väliin. Tähän minä laitan vielä sitten muutama tämmösen punertavan tämmösen kansan. Se sitten ärsyttää sitä haakkea mahdollisimman paljon. Sitten tuossa sillä laitetaan pikaliimmosi. Sitten kun on häntä tehty, niin sitten tähän keskelle tullaan sitten seuraava osio. Siihen vähän lankkoa tuossa pyöräyttää ensin ympärille ja alakua ja sivelleen vähän tullaan pikaliimoa siihen ensin. Ja sitten tätä karvoni lähdetään siihen laittamaan. Eli tuosta ensin tuo langan pää tai karvan pää pyöräytetään tuohon langalla kiinni tuosta noin ja kun tässä on sitten uraani tämä urro pikin vaan pyörittää niin monta kierrosta vettä sen tullaan taakse aina ja pyöräyttää sitten niin monta kierrosta kun tätä haluaa lähtee tuohon urraamaan ja vetelee tällään taaksepäin niin nui laittaa semmoisen sopivan mieren ja sitten tällä langalla lähtee sitten tuossa sitomaan ja koettaa vähän ja langalla lähtee sitten vaan sitomaan tuota koettaa vähän viennettä tuonne urraan. Ne menis tuohon urraan kiinni kunnolla nuo. Sitten ylimääräisen pätkä se tuosta pois. Tuosta kattoo sitten vähän, että miltä se näyttää. Minusta se on ihan hyvä. Sitten sipelee tuossa pikaa liimmoa sinne.
siihen ei kannata liikkoa sitä karvoa, että alussa kun minä ensimmäisiä tein, niin minä laitoin aika paljon karvoa, että sillä sopivasti laittaa. Minä en nyt tähän laittanut kuin ihan yhden kierroksen, että se elää siellä hyvin siellä vedessä. Ja sitten minä haluan tästä käreestä, niin tähän seuraava kerros, niin siihen sitten laitetaan musta karva. Siinä meillä on nyt musta karva, otetaan tuosta ja tänne sitten kärkeen tuossa lankko ensin vähän ympärille ja tuosta minä suijatan tuohon vähän pikaliimoa tuossa alakkuun ja samalla lailla tästä nyt niin tuosta ensin tuo kärkiosa pyöräytellään tuohon kiinni. Tähän pyöräytellään nyt samalla sitä karvoa, mitä nyt itse arvioi ja kun tuohon keskiosankin ja sitten vedet sijoittaa vain narulla langalla kiinni ja sinne tuossa suijatellaan pikaliimmoa. Tuossa voi käällä katsoa tuollaista taaksepäin ottoja. Noin vähän ottaa taaksepäin sen käällä katsoa, että miltä se näyttää. Sitten ylimmäisen karva leikkoo pois. Noin. Nytpä siihen on tehty nuo ja sitten otetaan vaan pois se tieltä. Ja seuraava vaihe on sitten tämä, laitetaan tämä kärki. Ja jos se ei mene noin, niin sitten tulla saksilla vähän tuosta, niin pikkusen isonnetaan tuolla vaan. Noin vähän isonnetaan Nyt se menee läpi. Ja niin siitä. Noin. Tuosta leikataan vähän pois, ylimääräistä tuosta putkeen. Ja teet tästä ihan pikkusen. Tuon verran jätet tästä putken pientä tuohon ja sitten tuossa sytkärillä tuolla sinisellä osalla niin lämmitettä. Se tekee tuommoisen stopposen tuohon sitten. Putkempia tuollaisten taipuun. Tuosta voi sitten työntää vielä tuohon sitä, niin se varmasti on reikä läpi siitä. Sitten tässä on tämä vaijeri koukkuosa. Sitten työnnetään vaan tältä alakautta tältä putken jäästä tämä vaijeri läpi. Näin. Mä työnnellään läpi tämä. Ja sitten se tullaan tähän. Näin. Siellä on se pienempi putki nyt ja tämä tullaan niinku sen ympärille. No. Siitä tuli sen näköinen. Tämmönen tuli rakenneltua. Tämmönen yksi. Sitten tämmönen tullut rakenneltua. Ja sitten tuomun. Näitä voi tehdä vaikka minkälaisia. Ja sitten tuota Eomerin YouTube-sivulta, niin minä laitan sen linkin sinne kanavan kuvaukseen, niin sieltä kannattaa katsoa. Sieltä minäkin kun aloitin tekemään, niin katon ohjeet.
Mitenkä näitä tehdään, jos minun ohjeet ei ole niin selkeitä vielä, niin sieltä löytyy kanssa hyviä ohjeita näihin tekkoihin. Ja siellä löytyy muitakin kalastusvideoita ja spintupeilla, että miten spintuppe kala ottaa, sieltä näkyy kanssa hyvin ja näin poispäin. Mutta ei mitään. Jatkossakin tullaa näitä verhorakennusvideoita lisää ja näin ikkästi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin nyt täältä tähän.